Ennen kuin mennään videoon, niin tiedätkö, sä voit pistää itemshoppiin Dokkataskoodin ja pistää tähän vaiheessa sen niinku likeputouksen pystyyn, bro. Mun mielestä Dokkel tulee hyvä mieli, jos saadaan 38 likeä tällä kertaa. Ekassa sekunnissa. Joten... likeputous... is... Ei hey, we what's up with this? Mä en oo pitkä aika sanonut tolleen mun aloituksessa, mutta nyt mä haluan sanoa, koska bro, miksei. Mennään tonne bussille nopee tohon noin, tonne vasemmalle. Ettei me vaan kipata noille vastustajille tuolla, koska botit ampuu erittäin tiukkaa tuolla. Bro, tänne tulee kaksi äijää, tapetaan ihan kuin maltti. Meillä on onneksi auto täällä kaikki hyvin. Jos tuu täällä päin, niin please tilaa mun kanava, että tarvitaan aina 10 seuraa, niin meillä on 71 rikki. Pok, yhdellä hitillä otettiin tosta namit. Kysymys siis kuuluu, combat shotgun on meille tuttu ase. Eikö niin? Mutta mikä siinä on ollut vikana, että jengi ei enää käytä sitä enää? Kaikki tietää, mitä mä sen hölynpölyä mä sieltän tällä hetkellä. So, ammonno mannise! Oi, hodo! Say hello to my little friend! Mitä ei kivi? 60, otetaan vastaan. Meidän tappaa nopea toi. Combat shotgun on nerfattu, anteeksi, buffattu tänään. Buffaus tarkoittaa sitä, että jotain asia on parannettu ja nerfaus on taas vastakohta siitä. Eli buffaamisella tarkoitetaan nyt sitä, että combat shotgun tekee enemmän damagea kuin se on tehnyt aikaisemmin ja se ampuu myös kauemmas kuin se on aikaisemmin ampunut. Mut sitä ennen kuin mennään testaamaan sitä, niin meillä on pakko tappaa tää yksi bambitto vuohitto bambi bambi. Se on vieläkin täällä kyllä. Moro, se kuolee nyt, niin kuin äänyteen nyt se kuolee niin kuin nyt. Juttu on se, että mä taisin kuolla ite nyt myös. Rakkaat katsojat, näytäks siltä, että mä kuolisin nyt vai? Nonni, of course. Of course se menee karkuun, se on bambin näkönen äijä. Mä näen sen vielä. Satyrnix, what's your purpose of building? Anna mun esittää mun katsojen yksi juttu, bro. Miksi tuut sekoittaa pakkaa täällä? Mikä se sillä oli muuten? Sillä oli joku hyvä ase myös. Sillä oli auki tyyli. Joku yritti ampua mä äsken pyllyn, näettekö te? Takapuolet joku yritti ampua äsken mua. Ennen kuin mennään antamaan tolle äijälle pari hedua, niin se kuolee tohon noin. Mä en katso sinne, kattokaa. No ei niinku ihan riittänyt näköjään. Oi, tuolla on muuten kommate, mitä me tarvitaan. Tonne meillä on mä annan sulle ihan kohta, vedän hetki bro. Ihan sekunti. Kattokaa mitä aseet tää oli saanut sieltä vikkokopista. Bro, OP mesta. Tuolla on snipu, mutta tiedätkö mikä meillä on? Meillä on bro iso sydän, mitä sille ei ole. Mä otan vaan testaa nyt tätä kombattia ennen kuin mennään tekemään mitään muuta, niin anna meidän testaa se kombattia broidi. Mä lupaan, se on sellainen pelaaja, että se on vieläkin piilot jossain täällä. Ja tässä pelissä mä tuun pelaamaan kyllä kombatilla, vaikka mulla nyt sinne pumppu, niin mä tuun pelaamaan kombatilla, koska kombat video tämähän on, tiedätkö sä? On niin kombat. Ei ehkä, mutta... ehkä... oi, kattokaa! Moro, mitä kaikki? Oliko se leikit lähtenyt täältä menee vai? Se oli... oi, snipu. Te tiedätte miksi me oltaan snipu äijät. Te tiedätte miksi me otettiin snipu käteen, se ei nytte. Nyt kun meillä on kombatti, niin esim. Tää sinne kombatti teki ennen vanhaa, ennen tätä päivitystä, teki 50 damagea body. Mut nyt se tekee 57 damagea tämän buffin myötä. Totta kai ei puhuta mistään niinku isoista summista kuitenkaan, mut kyllä tässä niinku kuitenkin on isoja niinku silleen eroja. Tossa on äijä. No aika tää raksaa, mutta täällä raksaa se juttu, mitä me tarvitaan. Useimmiten. Broidi, what's your purpose? Miten nää ampuu näin lujaa, bro? Miten nää ampuu näin lujaa, bro? Au, no! Oliks tossa banninkin posuka, mutta jossain näinkö väärin? Mä katon, että toi on doomi, mutta se vetää bigi bro. Ei se kyllä oo doomi. Mä olin silleen, että mä en aika ammu tota, muuten voisi saada tapettua. Se oli bro oikee pelaaja. Halloween teema muuten huomaatte, niin manneke vosukat kaikki nää muuttu. Vaan Halloween teemaseks ei vaan läpällä. Bro, mikä tää on? Ehkä me pitää lähtee menee vaan täältä. Mä oon nyt kuollut 57 kertaa spawnia täällä, koska mä en saa pelaa. Meillä on minee bro. Jos joka on sipus päähän, niin mä en enää koo tätä videoa. Oli kiva tuntea kaikkea. Ui, mitä tää tekee? Olisi kiva päästä volttiin, koska sieltä on sitten niinku kultaisia eeppisiä tommosia aseita, mutta en sit tiedä päästämisen, koska täällä on bammeja, ketkä ei ollut päästää mua sinne. Ehkä me mennään vaan kämppää tonne, 26 äijää bro. Ei tästä niinku tuu mitään high kill game juttu, mutta ainakin tästä tulee silleen hyvä meininki, koska meillä on ihana sydä. Oi. Yes! Puhutaan nyt vähän kommatista. Kannattaa kommattia käyttää vieläkään, jos sä näet vaikka toisen sinisen tai saman rarityn
shotgun, niin ei tietenkään. Mä en ole sitä mieltä, että tää combatin buffi olisi ollut riittävä buffi siihen, että sille oikeasti voisi pelata silleen chillistä kyllistä juomisiin. Koska mulla on 57 damagea body, se on aika vähän, koska toinen pumppu tekee mulla sulle 127 damagea body. Niinku pointti on se, että ei oo mitään järkeä tollasille bambeille, bambitempuille. Mä oon ainakin itse sitä mieltä, tässä on muuten äijähän varmasti kämpimässä, sen mä sanon teille suoraan. Ja mä tiedän missä se on. Se on täällä, kattokaa. Tätä muuten te ette tiedä, tänne pääsee piiloon, mut kukaan ei tiedä tätä. Mennään. Eiks tänne pääse enää? Mitä? Tänne on kyllä päästy aikaisemmin. Mä teinkö mä jotenkin väärin? No. Moi jumis. Yes! Aluekin on muuten tulossa, mutta tiettykö mitä? Meillä ei oo mikään kiire pidä pääskisäkin siellä, bro. Box, box, box tohon noin. Nyt me halutaan vaan saada parempi pumppu. Sininen ei tehä sinisellä mitään. Anna mulle kultainen. No, oi jumppanimppa. Anna mulle, oi kultainen pumpatti, nice, let's go. Anna mulle tästä vielä hyvä, ettei on tonne spassin, muuten mulla olisi mennyt hermot siihen. Kattokaa, nykyään muuten ei näe pelissä, että monta chuck splashia tai monta mini on maassa. Sun ottaa ne haltuun ennen kuin sä näet ne. Toi vähän silleen keissi, mutta ei voi minkään välillä elämän leikkaa, ja muistakaa se. Sitten vaan rakkaat katsojat menokset. Me ei saada paljon tappua valitettavasti, mutta tapolle ei tässä vaiheessa mitään merkitystä, koska me halutaan näyttää tänään, että miten tää kumma toimii. Oi, mihin mä tulin? Oi, oma, no manisi, mikä oi, helikopteri täällä. Kopiteri, come here, brother. Huffaus on okei, hyvä juttu. Tää Epic on tavallaan yrittänyt saada meitä enemmän pelaa kommatilla, kun niitä on ihan sikan tossa Doomissa varsinkin. Mut bro, yksi kysymys. Tee niistä sellainen parempi ase, että niillä voi pelata, tieksä. Verrattu muihin pumppuihin, mitä pelissä on, niin muut pumput kyllä dominoi tätä pumppuskenee, sen mä sanon teille suoraan nyt. Helikopteri, mene pois, anno like, jos sä vedät liikaa meteliä, bro. Oi, mä saatiin muuten hyvin raksaakin tuolta bambilta. No niin, oi, mun mura pää räjähti tossa, kun me oltiin tossa tota helikopterissa, legit. Mun pää vaan räjähti, tiedättekö miksi? Se pitää liikaa meteliä, broidi. Seitsemän äijä jäljellä, mulla on kaksi tappoa mulla on, elämä on life beep. Meidän pitää löytää nyt äijä, jolla me voidaan testata tätä meidän kommatti. Älä sano, että täällä ei ole toista driftiä. Ammonomanize. En mä jaksa vallis, mä jaksa mennä helikopterille mihinkään. Me voidaan kävellä. Me kävellään kuin normaalit kansalaiset ja mennään eteenpäin. Sä voit laittaa sun oman mielipiteen tonne alas kommenttiin, että mitä mieltä sä oot tästä uudesta kombatista, tästä buffista. Onko tää nyt sulle semmonen ase, että sitä vois käyttää vai onko se vieläkin silleen, joo, ei sitten liikaa, ei sitten tarpeeksi damagee. Et skipataan, bro. Et turha buffi. No ite niinku henkilökohtaisena mielipiteenä sanon, että mä en ite tuu käyttämään tätä. Itse tykkään pelää enemmän kuitenkin areenaa tällaisia juttuja, niin sinnekin areenassa, kun jengillä on muutkin pumppuja, se parempi pumppu käytössä, niin ei tää niinku vaan dominoi. Jos sä oot osu tällä kolme kertaa päähän putkeen, niin sit ehkä juu, mutta kun et sä osu tällä päähän kolme kertaa. Toi tähtään on aika pieni vielä tästä, niin tää on vaikeampi osu päähän ensinnäkin. No joo, eli ehkä voidaan vielä poppaa seitsemän äijä, lähdepä löyt. Buru mä en pellille, meidän ulkopuolelle räjähti just pommi. Oi, kattokaa mikä sliding. Oi, kato. Merhaba. Mä tuun sinähän just. Onks kaikki täällä muka? Kahdeksan ammoa vielä. Onks tää nerfattu vai buffattu? Tässä piti olla 10 ammoa kombatti. Eiks kombatti sulla alun perin 10 ammoa sieltä? Onks mä väärässä? Et sä lähde munkaan blum fightaa, bro. Naa. En mä tälle ammon, no man, niin se... Sori, bro, mä tuun just ihan takas. Sori. Jengi on bro käyttänyt sellaista asiaa, minkä nimi on aimbot. En mä näe mitään syytä, miksi voisin tällä hetkellä täällä. Oho, tää osaa pelata tätä peliä. Tiedättekö mitä? Onneksi mekin osaa pelaa, eiks niin? Onneksi mekään ei ole mitään niin, niin bammeja kuitenkaan, että osaa pelata tätä peliä. Joku tiputtaa meitä alas. Onneksi me ollaan viisaita ihmisiä täällä, eikä niin. Iron Man skinit on legit niinku need tryhardia kolleen voi. Täällä on kaksi Iron Man skinia, joutun tappaa nää molemmat vielä. Trust me when I say that. Mä vaan kiinnostaa, että mistä tää toinen nyt menee, se on jossain tossa. Kato nyt mua siimi, bro kato! Esim. Tääkin on hyvä, no hyvä itseasiassa nyt kun me ollaan niinku ihan pelaamassa tätä peliä, niin me nähdään, että mikä meininki tässä on. Kombatilla näettekö, mä en uskalla puskea, koska mä tiedän, että yhdellä iskulla kahdella iskulla mä voin tappaa sitä vastustajaa.
Ja silloin tavallaan paremmin chanssi tappaa mut siinä vaiheessa. Sen takia mä en nyt uskalla puskea näitä. Sen takia tää on myös hyvä tietää, että jos haluaa pelaa kombatilla, niin sun tää liikit pelaa niin tällaista niin safeä, että ei mitään rajaa. Sun tää vetää niinku pikku damagea, kerätä niitä damagea yhteen, että sulla on se 200 damagea täynnä sit jossain vaiheessa. Tuleeko tää ei vielä jossain vaiheessa? Niin... Kasen, joo bro, joo, tämmönen on se hyvin, hyvin buffattu epic good shit. Joo, mä tanssin tällä hetkellä, jee. Kräkkäsin mä tän just. Buro, tää jää pellelee munkaan, buro. Mä lähden taistelemaan. Tän takia just mä meinaan, että ei kannata pelata tällä aseella, koska tää aseen keissi ase. Buro, sä et pysty rakentaa sinne, kai sä tiedät sen faktan. Se ei tiennyt, se onko... Kato nyt, tekisikö mun mielet ottaa toi spasi tosta? No kyllä tekis, buro. Spasilla, buro, se on yksi hitti, se on GG's, koska mä vielä osun sillä aseella, niin en mä tiedä, tää kombatti on sille ihan ok ase. Mut mun mielestä Epic on, olisi niinku legit, jos Epic haluaa etenkin käyttää tätä asetta, niin sen niinku olisi siinä vaiheessa legit pitänyt oikeesti niinku tehdä buffi silleen niinku ihan chillisti. Et sellainen kunnon buffi, tieksä? Ei tällainen pikku... Dinkkas mua hyvin päähän vielä, voi tää pelaa ohjaimeltä äijä. Niin, Epic mun mielestä pitää niinku legit kunnolla buffaa tää, jos sä haluat etenkin pelaa tällä aseella, koska bro, sellainen niinku 7 namaken keskimäärä parannus, buffaus, ei se riitä bro mun mielestä. Kuitenkin niin, se on aika iso juttu, jos kuolee Fortissa, tieksä. Hyi, mikä aimi mulla. Ei mitään, mä tapan tän vielä. Luottakaa muhun. Ei, mä yritän heittää sen pois, sinne menen vielä muuten. Katon nyt. Näettekö mun pointin? Se teki chargellakin enemmän damagea. Chargellakin ei teki enemmän damagea. Kato nyt! Rakkaat katsojat, älkää ikinä pelatko kommatilla, vaikka se on buffattu, niin sillä ei ligit niinku ammona. Mä en tiedä, mikä tää on, Epic Games, mikä tää on, teki 18 damage meille. Ei se riitä, bro. Kuunnelkaa dokkeen nyt, älkää katsojat kommattiin, niin se on yhtä passiivinen vieläkin, mitä se on ollut aikaisemmin. Tää buffaus ei ota mitään. Epic Games huijaa meidät vallis, Epic Games huijaa passiivisesti. Nää ei se minun parissa, bro. Musta käyttää itse, missä on pisokkaan skoodissa, peace and love. I see you later, boy. Boom.